Morjesta vaan kaikille. Tää on Lammios Adventures. Oikein paljon tervetuloa mukaan. Mä oon tällä hetkellä täällä Punkalaitumen ja Hurjalan rajalla Haritun kylässä. Ja tarkoitus olisi mennä kattoon Appelqvistin korsua. Mä löysin netistä ainoastaan tiedon siitä, että semmonen kivinen korsu pitäisi täällä metässä jossakin olla. Ja sen on rakentanut semmonen Appelqvist-niminen henkilö. Mutta mitään muuta tietoa oikeastaan ei löytynyt. Joten jännityksellä nyt odotetaan, että mitä tää korsu kätkee sisälleensä. Ei muuta kuin tuuhan mukaan, niin lähdetään kattelemaan paikkaa. No mutta mikäs se täällä on? Katsotaas vähän lähemmin. Auto se näyttää oleva. Tai ainakin osa autosta. Onko toi niinku rekan nuppi? Näyttäis vähän siltä. Mitenhän se on tänne mahtanut päätyä? Keskelle mettää. En tiedä. Näyttää kyllä siltä, että sillä on kilometrejä takana jonkun verran ollut ennen kuin se on tänne päätynyt. No, jatketaas matkaa korsulle päin. No niin, ruvetaan saapuun perille. Korsu näkyy tossa mun vasemman käden puolella. Mennään lähemmäs kattelemaan, miltä se näyttää. Tänne oli semmonen kilometrin taivallus tosta Harituntieltä seuraillen noita merkkejä, mitä näkyy. Esimerkiksi yksi näkyy tuossa puussa. No. Siinä on joku pömpeli. Ja korsussa on näköjään ikkunat. Joo. Sillä lailla siinä on pöytäryhmää näköjään kivistä tehty. Voi ruveta vaikka syöpöttelee. Ja sitten onko tässä ollut mahdollisesti puuliiteri siinä edessä? Näyttäis vähän siltä. Ja se onkin tommonen taideteos tuo. Tuo hökötys, siinä on tommonen ukkeli. Tuota puuta vasten, no jollain se. Odotaas täällä. En tiedä, onko noin jotain korsun tontin rajapyykkäjä vai mitä lienee nuo kivikasat tuossa. Katsotaas mikä täällä on. Täälläkin on joku paikka. Tai kivikasa. No. Olisiko siinä ollut kaivon paikka joskus? On sen näköinen kuoppa. Joo. Enpä tiedä mikä raja-aita tuo on ollut. Mutta mennään kattoon, että miltä näyttää sisällä.
Katsotaan saadaanko tota ovea auki sen verta. No niin, sain ton oven auki. Tää lukkosysteemi olikin mielenkiintoinen tässä. Eli siinä on tämmönen avain, mikä taittuu tänne alas. Ja sitten kun tota vääntää tältä puolen, niin tää avainta, niin se aukaisee ton luko. Mulla meni hetken aikaa miettiä, että miten se toimii. Tunnustan. Mutta mennään sisälle kattelemaan, että miltä täällä oikein näyttää. Tässä siinä on ensimmäisenä tommonen makuulaveri tässä eteisessä. Lumilapiota löytyy. Mutta sitten mennään tänne tupaan. Suhteellisen komea takka täällä on ainakin. Ja tota, mitäs tossa lukee? Retkeläinen. Ethän tee takkaan tulta kesäkuumalla Palovaaran vuoksi, kiitos tee omistajat. Selvä, ei tehdä kesäkuumalla tulta takkaa. Ja nyt ei onneksi kesäkuuma, on marraskuu. Tää näyttäis siltä, että täällä pystyis yöpymään. Täällä on näköjään vieraskirja. Päivätty 10. helmikuuta 2003. Onni ei ole tasainen tie, vaan erikoislaatuinen kyky edetä miellyttävässä erämaassa. Toivo on jo sinällään eräs onnen laji, kenties tärkein mitä maailma tarjoaa. On kyllä viisaita sanoja. Ja sitten täällä alkaa vierailijoiden merkinnät. Ja sitten katsotaan, täällä on Appelqvistin historia. Tämmönen kansio. Äiti ja poika kotipuutarhassaan, jossa omenapuut kukkivat parhaillaan. Maija ja Evert Appelqvist, kuolleet 27.1923. Nämä henkilöt asuivat aikoinaan Urjalan pitäjän Kappahuhdan torpassa, joka yleisesti tunnettiin Pirttilä-nimellä. Tämä Pirttilä oli hyvin yksinäisessä paikassa. Yhtään naapuriasuntoa ei ollut näkyvissä. Isäntä, toi Valeriaani Appelqvist, oli kotoisin Punkalaitumelta. Emäntä oli kotoisin Huittisista, Vähäsutin talosta. Heillä oli 7 lasta, joista on enää vain yksi elossa. Valeriaani Appelqvist oli valinnut elämäntehtäväkseen lähetyssaarnaajan toimen, mutta huonon terveytensä vuoksi hänen täytyi jäädä kotimaahan ja toimi paikkakunnallaan kiertokoulun opettajana. Hän kuoli noin 60 vuoden iässä. Evert-niminen poika oli naimaton ja asui äitinsä kanssa kotona. He olivat hyvin yritteliäitä ja ahkeria ihmisiä. Maija Appelqvist teki paljon käsitöitä. Kangasta hän loi tavallisesti 100 kyynärää. On muistissa säilynyt sivunkääntö, sananparsi, joka oli hänelle ominainen. Paljonhan sitä on kateen mielestä, mutta ei vaivan nähneen. Näin äiti ja poika ahersivat rauhallisessa kodissaan, kartuttivat omaisuuttaan, mutta maailmassa on mammona nahneita ihmisiä. Niin heidänkin kotiinsa murtautui roistot eräänä kesäyönä ja surmasivat heidät molemmat raaalla tavalla. Tämä tapahtui 27.1923. Murhaajat pakenivat ja heidän suhteensa on asia vieläkin tänä päivänä hämärän peitossa. Vuosia myöhemmin
Pirttilän asuinrakennus paloi ukkosen sytyttämänä. Selvä. Mielenkiintoista. Ja sitten täällä on lisää Appelqvistien vaiheita. Joo. Tässä tuolla lukee Appelqvistin korsuja talkkuna. Kaiken suojan pääsän päältä menettänyt Appelqvisti aloitti nyt uuden vaiheen elämässään. Eli se talko oli palanut tässä kohtaa, josta hänet kylässä parhaiten muistetaan. Hän alkoi rakentaa itselleen kivistä asuntoa metsään, eli vissiin tätä korsua. Kaikki tarvikkeet ja rakennusaineet oli kannettava metsään suurella vaivalla. Niiden säilytykseen hän rakensi vajan, jonka koossa pitäminen oli melkoista taistelua, sillä hän oli tukenut sen kasvaviin puihin. Ilmeisesti jonkin aikaa Appelqvisti asusteli myös vajassaan, sillä kivisen korsun valmistaminen ei tapahtunut käden käänteessä. Vaikka kivikorsukin ajan myötä valmistui, oli selvää, että Appelqvistin täytyi henkensä pitimiksi usein lähteä kylille, sillä hänellä ei ollut mitään elintarviketuotantoa. Usein emännät ja piiat kuitenkin hyvän tahtoisuuttaan antoivat nälkiintyneelle miehelle kutsun ruokapöytään. Appelqvisti söi aina pitkään, hartaasti ja paljon. Urjalassa on säilynyt määritelmä Appelqvistin talkkuna, joka tarkoittaa kaiken kohtuuden rajat ylittävää ahmimista. Alkunsa sanonta sai, kun Appelqvisti kerran yhdeltä istumalta hotkaisi 7 litraa talkkunaa. Oho, on kyllä melkoinen määrä talkkunajauhoa. No sitten täällä on 6. huhtikuuta 1936 Appelqvistilta oli taas ruoka loppunut ja hän lähti katsomaan, josko joku ystävällinen piika tai emäntä päästäisi hänet ruokapöytään. Naapurissa olikin tapettu sika ja siitä tehty sylttyä. Eräs piioista alkoi sääliä nälkäistä ja heikkokuntoista Appelqvistiä. Appelqvisti oli niin nälissään, että ei totuttanut kehoa ravintoon, vaan ahmi kuten ennenkin, tällä kertaa kuitenkin tuhoisin seurauksin. Mässäily koitui hänen kuolemakseen. Alastarolla asunut sisar Olka laittoi miehensä kanssa kuoli-ilmoituksen lehteen. Ja Frans Mikael Appelqvist muistetaan Urjalassa edelleen, vaikka moni suuri talollinen ja pastori on vaipunut unhoon. Kansan keskuudessa elää edelleen tarinoita miehestä ja ryöstömurhasta. Toiset kertovat murhaajan löytyneen ja kärsineen rangaistuksensa. Jotkut sanovat poliisin edelleen käyvän ajoittain kyselemässä, onko kylillä kuultu mitään asioita selvittävää. Tiedetään Väinö Linnankin kirjoittaneen jotain hieroja Appelqvististä Urjala-jutuissaan. Appeli oli myös yksi arvuutelluista Räätäli Halmeen esikuvista, sillä yhtäläisyyksiä löytyy niin aatteista kuin olemuksesta. Vaikka varmaa tietoa hänestä on äärimmäisen vähän, voidaan varmuudella sanoa Appelqvistin olleen merkittävä ja omalaatuinen mies. Selvä. Mielenkiintoista. Ja todella surullinen tarina tämän korsun takana. Huhhuh. Laitetaan nämä tänne takaisin. Miten ne olikin tuolla? Noin. Todella pysäyttävä paikka, mun mielestä. Eli jos olette täällä Punkalaitumen tai Urjalan suunnalla liikenteessä, niin kannattaa ehdottomasti pistäytyä tälle paikalle. Lähdetään katsoa, miltä tuo pihalla näyttää.
niin, tämmönen paikka tuli nähtyä tänään. Todella mielenkiintoinen mesta, paljon historiaa ja paljon sellaista historiaa, mitä on todella vaikea löytää mistään niin kuin tämän kyseisen paikan ulkopuolelta. Mä en ainakaan löytänyt, kun mä haiskelin tästä Korsusta ja tuosta Appelqvistista tietoa ympäriinsä. Ympäri internettiä ja kirjastoja ennen tätä retkelle lähtöä. Mutta mä luulen, että mä lähden tästä autolle ja heti jonkun ruokapaikan ja menen sinne syömään. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Se on morjes!